Eli siis mä tein mun ylemmän AMKin opinnäytetyön liittyen yhteisöllisyyteen Salon IoT-kampuksella. Mulla on ollut vähän semmoinen fiilis, että haluuko ihmiset enää edes sitä yhteisöllisyyttä. Ja se oli ehkä se niinku pääkysymys tuolla niinku taustalla, että tavallaan, että no, kannattaako meidän nähdä vaivaa tänne eteen, että haluuko ihmiset niinku enää tätä yhteisöllisyyttä. Mutta tulokset oli selkeästi, että joo. Tämä oli ehkä mun lemppari tämä, että suurin osa kampuksella työskentelevistä tervehtii on kuin oltaisiin yhtä isoa perhettä. Kampuksen vahvuus on ollut pienten toimijoiden yhteistyö, sitä kannattaa vaalia ja edistää. Kiva ja helppo työskennellä, kun tuntuu, että kaikki vetävät yhtä köyttä. Ongelmissa autetaan toisiamme ja annetaan, saa apua tarvittaessa. Toi on ehkä semmoinen, mihin me pyritään.